ilta ja aamu ollaan täällä Helsingin satamassa matkalla Tallinnaan ja Interrail olisi niinku homman nimi. Tänään olisi matka Virosta, Tallinnasta Riikaa. Mitkä on Jonilla mietteet yleensä tähän Interrailiin? Interrailin mietteet ei koskaan kokeiltu, niin voi olla, että tulee paljon istumista ja odottamista, että maisema vaihtuu. Kyllä. Joo, itse on sikäli, että ei ole hirveästi tuu junalla ylipäätänsä matkustettu, että innostuneena kyllä odotan ja tarkoitus on nähdä noita Itä-Euroopan maita sellaisia, mitä ei ole aikaisemmin nähnyt, niin toivotaan, että hyvä reissu tulee ja mehän ei auta mitään taskulämmintä reissuun, niin muista aina pieni haaste tähän alkuun Joni sulle, eli molemmat vetää tällaiset mun itse kasvattamat chilit tähän alkuun, eli ei muuta kuin valitset siitä ensin, että kumman otat ja vedetään tähän tällaista pientä potkua reissu alkuun. Kerrottakoon, että Aleksihan ei ole mausteisen ruoan ystävää. Että... Mä en ole todellakaan mausteisen ruoan ystävä. Mä laitan yhden tällaisen ehkä jauhelian kastikkeeseen, mutta en ole kertaakaan vetänyt paljaltaan, mutta itse kasvatettuja. Ei muuta kuin suuta kohti. On siellä aika hyvin potku. Kyllä siinä potkua on, että tähän kohtaan lopetetaan video ja palataan asiaan myöhemmin. Saavuttu Tallinnaan ja tästä on nyt sellainen 1,5 kilsaa suunnilleen satamasta kelattavaa tai käveltävää sinne juna-asemalle, niin ajateltiin, että vähän reippaillaan tähän väliin, kun on kumminkin joku 6 tuntia tänään vielä istumista junassa edessä tai 5 tuntia mitä liian. Tässä nyt marssitaan reippaasti sinne juna-asemalle ja käydään tsekkaa se ja haetaan ehkä vähän jotain evästä tähän väliin. Sitten ei muuta kuin junalla kohti Valgaa. Tämä. Puolitoista kilsaa satamasta kelattu, tuli käyty tsekkaa tuo juna-asema. Itse asiassa tämä on tuttu aluetta, kun oltiin Wakeboard-reissuus V-parkissa, niin käytiin kans tässä ja on muutenkin käynyt tässä. Et tässä on ihan juna-aseman vieressä tällaista tyylikästä ravintolakojuu ja kahvilaa ja kuppilaa ja pientä torja-aluetta, kauppahallia. Tultiin tähän pizzalle ja mä otin pienen pizzan ja Joni otti ison pizzan, mutta kuulemma jos ei ole tarpeeksi iso, niin mennään Burger Kingiin vielä jälkiruolle. Saa nähdä miten käy. Nyt on tullut pizzat pöytään ja hyvältä ainakin näyttää. Sitten ei muuta kuin lähdetään maistamaan. Maistuuko myös? Tyylikkäästi tuo se sanomalehden päältä tarjoutunut pizza. Näyttää kyllä, että sanomalehti menee ehkä vähän ryppyyn syödessä. Onko se Hesari? Ei taida olla Hesari. Ainakin tää meikäläisen pizza on ihan jees. Mitäs siellä Jonella? Maistuu. Maistuu. Ai niin sä kuvasit. Nyt ollaan ensimmäisessä junassa sisällä. Ei ole kyllä ihan rehellisesti sanottuna varmoja, että olisiko meidän pitänyt käydä jostain kysyä jotain, vai saataks me vaan tulla tänne, mutta nyt tultiin ja tässä on ainakin tällaiset pyörätuolipaikat, niin kai me nyt ainakin sitä alkajaisiksi jäädään tähän. Nyt on juna ollut hetken aikaa jo liikenteessä ja tässä on tällainen kiva alue pyörätuolin käyttäjälle. Pääs helposti sisään ja heti tässä alueen vieressä löytyy myös veski, mihin kanssa mahtuu pyörätuolia sisään ihan ok. Seuraavat 3,5 tuntia oltais tässä junassa ja katellaan maisemia. Ei käy matka tyyseksi, kun katsoo tuosta kännykän ruudulta samaa Suomi-Ruotsi-maa ottelua. Kävelyn kohtalo on kaikki video, jumalaissa. Tallinnasta Valkaa kaikki meni tosi hyvin, oli hyvä pyörätuolipaikka ja siinä oli Invaveskikin. Nyt ollaan täällä Valkan asemalla ja tästä pitäisi jatkaa Riikaa ilmeisesti täällä takana olevaan junalla. Tuossa on joka väikössä muutama porras ylös. Tässä jeesaa nyt, kun on kyllä kaveri mukana, niin voi jeesaa matkalaukkujen kanssa nostaa ylös. Ja meikä dippailee itse tuossa noin portaat ylös, mutta tällä jatketaan sitä Riikaa kohti.
Nyt ollaan oletettavasti täällä Riikaa menevässä junassa vähän vanhempi kuin se edellinen, mutta mahtuu hyvin kumminkin. Jos jotain positiivista hakee, niin pyörätuolikin laittaa käytäville. Löytyy ihan kivat penkit. Tuossa pyllyaskelmilla dippasin ylös käsillä noin portaita ja laitoin tällaista käteen, ettei kädet toista ihan kurassa ja bakteereissa. Mutta ei kai tässä. Hyvissä ajan oltiin tässä, niin kyllä me selvittiin, mutta ei tää ehkä esteettömin juna ole. Että, jossain oli kyllä tietoa, että voi rautatieyhtiölle ilmoittaa etukäteen, että on tuossa pyörätuolilla. Voisi jotain apua mahdollistua paikalla, mutta me ei nyt lähdetty sellaisiin sotkemaan, kun ei tiedetä aina missä ollaan seuraavana päivänä, niin tämä on helpompi ehkä näin. No niin, nyt ollaan matkalla Valkasta Riikaan ja tässä on tätä junamatkan tuntuu vähän, että juna pitää kunnolla ääntä ja penkkikuosi on muutaman kymmenen vuoden takaa ja ikkunatkin saa auki, eli ilmastointi toimii sillä tavalla. Matka seuraava ainakin on ottanut jo lokosan asennon. Nyt ollaan sitten vihdoin Riikaa saavuttu. Helsingistä lähdettiin laivalla Tallinnaan ja Tallinnasta Valkaan ja Valkasta sitten Riikaan. Perillä ollaan ja tuossa takana on tuollainen Lido-ravintola, mistä mä oon lukenut netistä, että ilmeisesti sellaista perinteistä ruokaa ja vähän siellä buffet-tyylisesti tai saa itse valita ja olisiko sitten painon mukaan maksetaan. Mennään tsekkaan millaista siellä on ja vähän nyt molemmat on nälkäisiä, niin syömään. Tuti tähän Lidoa syömään. Tämä oli tällainen, mitä mua kiinnosti nähdä, että ilmeisesti vähän tällaista latvialaista ruokaa ja tuot voi itse valita linjastot ja siellä aina kerrotaan niin vaikka pihvin kappaleen hinta ja muusin ja jonkun perunan hinta 250 grammalta. Mä otin tällaista pihviä ja perunamuusia 250 grammaa ja sitten tällaisen jonkun 033 latvialaisen ouen ilmeisesti, niin hinta tuli 8,55. Nyt lähdetään sitten vähän maistamaan, mitä. Joku jauhelia pihvi ilmeisesti ja perunamuusi maistuu. Ihan hirveet hyvä. Joni ei ilmeisesti tykkää, mä en tiedä, onko se maistanut vielä. En oo maistanut. Kysyin, että onko. Mä ihan tykkäsin, mutta tietysti mä en oo mikään sellainen a la carte ruoan suurin fani, mutta hyvä. Mun mielestä tosiaan tähän näykkää. Hyvä. Mitä mieltä? Vähän jo tässä syönyt ja tosiaan ihan jees. Ja ajattelin noista jälkiruistakin kertoa, että tuollaisia täytekakkupalan tapaisia, niin esimerkiksi alle 2 euroa, 1,75 euro lisää jotain. Ja sitten toi muutut on ilmeisesti vähän tuosta kotikaljatyylistä. Ihan hyvää mun mielestä. Voisin tulla uudestaankin tänne, katsella. Pitihän se paikan jälkiruoka vielä testaa tuossa. Joni otti pienen palan tuosta päädystä jo, niin ei näytä enää ihan kolmiolta, mutta 2,20 oli tän hinta ja tosiaan 1,75 ja 1,5 euroa saa siellä täytekakkuja ja hyytelöitä. Mulla meni ihan pikkasen yli 10 ruoka, olut ja tää jälkiruoka. Aika jees. Nyt on ensimmäinen yökin vietetty reissussa. Eilen oli tosiaan matkustuspäivä. Ihan oltiin aika väsyneet, kun päästiin tähän hotelliin ja se on pari kilsaa tuosta keskustasta. Ja päätettiin sitten mennä nukkumaan suoraan ruokailujen jälkeen. Hotelli ei valitettavasti ollut ehkä ihan sitä, mitä odotettiin, että olin tuossa varauspalvelusivuston kautta kyllä ilmoittanut, että käytän pyörätuolia ja olisi edes tuollainen invahuone ja näin poispäin ja varannut erilliset pedit, mutta heillä oli kumminkin pari peti meille, niin vaihdettiin sitä huonetta ja ei ollut ehkä sitä esteettömyyden kannalta ihan paras. Myöskin se, että 16 euroa maksettiin ylimääräistä buffetaamiaisesta ja sieltä löytyy pelkästään pahtoleipää, cornflakesia ja mehua, niin ei ehkä ole ihan sellainen buffetaamiainen, mitä odotettiin, mutta nyt lähdetään silti hyvällä mielellä tutustumaan Riikaan ja meillä on tää päivä aikaa siihen, niin mennään katsomaan, mitä Riikalla on tarjottavaa. Nyt on taas pari kilsaa lenkkeyty tähän keskustaan ja ollaan itse asiassa tässä juna-aseman tuntumassa kauppakeskuksessa. Joni otti vähän kahvia tosta ja
jatketaan sen jälkeen kiertelyä. Ihan kiva kyllä ollut. Kiva saa lenkkeillä, että vähän viileä, 13-14 astetta, mutta just tällä hupparissa, niin kiva, ettei tule liian kuuma. Nyt ollaan astuutu Jonin suosikkiravintolaan Vapianoon ja hintalaatuisuuden on ihan kohdillaan täällä, että Helsingissä oli ainakin noussut viimeksi vähän hinta, kun kävin Vapianossa ja sama annos, minkä otin nyt täällä, niin oli Helsingissä 5 euroa kalliimpi. Ulkona on ihan nätti sää ja ollaan saavuttu tähän rautatieasemalle, mihin eilen saavuttiin Riikaan. Ja nyt syödään ruuat Lärviin ja lähdetään oikeasti tutustumaan vähän Riikaan ja mitä sillä on tarjottamaan meille. Tätä pitää panna näköjään koko ajan. Toisin kuin toisella puolella, niin näköjään tätä hissiä pitää painaa koko ajan ylöspäin, että pääsee ylös. Näin ylitetään iso risteys Riikassa. Kato, lähdetäänkö romanttisille jokiajalle? Toi tuli video. Ei lopulta. Taustalla näkyy Pyhän Pietarin kirkko, joka on rakennettu alun perin 1200-luvulla ja 1400-luvulla sitä on laajennettu. 1700-luvun puolivälissä nykyinen torni on valmistunut ja historian aikana tuohon tornioon on osunut yhteensä 6 kertaa salama ja 2 kertaa se on romahtanut sen myötä alas. Aikamoinen tarina kirkolla. Taidetaan olla täällä Riikan vanhassa kaupungissa. Tää on kyllä tosi kaunista, mutta täällä on noita mukulakivikatu jonkin näköistä. Tollasta ja pari kertaa on tökännyt aika pahasti pyörätuolilla siihen, niin ei helpoin paikka liikkuu pyörätuolilla. Kerran itse asiassa makasin tuossa maassakin tökkäämisen myötä, mutta muuten tosi kaunis paikka. Tomin katolla terassi. Riika seutuu luet turistioppaita eikä perehdytty hirveästi näihin nähtävyyksiin, että en osaa sanoa mikä kirkko siellä on taustalla, mutta näitä tuntuu myös täälläkin olevan paljon ja muutenkin täällä vanhassa kaupungissa tosi paljon hienoja rakennuksia. Edelleen jatkuu tää hieman hankala mukulakivikatu. Riikassa kun ollaan, niin Riikan baarissa olisi kovasti haluttu käydä yhdellä. Valitettavasti se on kiinni. Ilmeisesti nämä riikalaiset on myös kovin juomaa, tai voisin kuvitella ainakin näillä hinnoilla. Äsken tuossa näkyi mainos, että 50 shottia, 25 euroa. Ei ole hinnalla pilattu. Lähdetään hakemaan. Lähdetään hakemaan. Meikäläisen mielestä aika tyylikäs baari. Baaritiskin toimii tuollainen vanha Klein-bussi. Sitten tuossa on tuollainen tosi iso seinä, mikä on täynnä erilaisia bissetölkkejä. Nyt laitetaan yksi latvialainen olut-testi. Toimiva. Itse asiassa tuossa isosta jo oli kylmempi. Vielä tästä tyylikkäästä baarista, niin tiskit löytyy kossua myynnistä ja tästä vanhojen tölkkien seinästä niin löytyy vanha Lapin kuuta tölkki ja vanha Karjalan tölkki. Otettiin tällainen 14 latvialaispisseen maistelulautanen ja ensimmäisen vuodessa olisi tällainen 5,2% Zelta Lager. Ei muuta kuin maisteta. Joni on tällainen shottitaktiikka ja
Mä otin pienen hörpsun, mutta ihan pissalta se maistuu, sanotaanko näin. Seuraava on Jedi Altaris Footballis Lager 4.7. Missä tastingin toinen missä? Tää on jotenkin ehkä mun mielestä enemmän mehumainen, jos näin voi sanoa. Paremmin. Tää on hyvä makunen jo. Metzpils Lageri 5.3. Missä tastingin kolmas missä? Tää on jotenkin vähän tunkkasen makunen mun mielestä. Edelleen on huomattavasti parempi. Tää on kyllä ihan mun mielestä hauska kokemus, kun mä en oo mikään bisseharrastaja ja tuu juotu lähinnä peruspissejä, niin tässä on niinku monta erilaista. Ja pakko sanoa, että tää kiinnostaa kovasti. Se on varmasti kirsikka bisse, mutta Alexilla on etu, että sen ei tarvi se pystyy istumaan koko matkan, kun mennään kotiin. Seuraavaksi Saules Ale 5.7. Tässä on sellaista vahvuutta mun mielestä jotenkin. Vaikea kuvailla, mutta vahvuutta. Mites se oli? Onks nyt Saule? Vitonen vai kutsu? Nyt tulee Saule Sale. Niin mielestä Joni esitteli edellisen bissen vähän väärin. Nyt on se. Lähetään testaamaan. Saule Sale oli nyt. Jäskeli Mespistralaisu Filter Lager 5.3. Mä en tiedä... 5.7 Saule Sale. Mä en tiedä näistä bisseistä reheistä sanottuun mitään. Mä oon joskus maistanut jotain ipaa. Ne ei oo oikein mun maku, mutta tää maistuu vähän jotain ipan tyyliseltä. Mitäs sanoo Baarimi? En oo kallin yhtään, mutta ihan oottelin tätä kirsista kallia. Mikä se seuraava ollut osaaminen? Mayspiels Dark Lager. Tässä on tällainen vähän kotikaljamainen olemus, ei muuta kuin maistamaan. Kuudes kalja. Aika jees, aika jees. Ei yhtään sellainen niinku tumma ollut, mitä mä olisin voinut ajatella väristä. Mä en sit tiedä, onko tää joku kotikaljan tapani. Hämmentävä. Bloody Hell Lager. Bloody Hell Lager, jos kuulen oikein. Seitsemäs bisse. Tää on kyllä taas niin perus sellainen bisse. Seuraava öli. 8. Välmier Muisa Lageri 5.2. Ei muuta kuin tespi. Taas aika vähän niinku edellinenkin, aika peruspisse mun mielestä, mutta vähemmän vetinen eli parempi. Ysi kalja, 6.5. Labertus Turvamelu. 9 kalja, 6.5. Vähän valkoviiniltä näyttää. 9 kalja. Tuoksu on hyvin hämmentävä. Tuoksu jopa vähän sellaiset mehuviinimäiseltä. Maku on vähän oikeesti sellainen kuivan viinin tapainen, mutta tosi laimee. Kyllä. Eli mä en oikein ihan rehtaa. Kymppi kalja on semmonen kuin Sirup Lutenis Weissbier 5.1. Tässä on tällainen sameen valkoviinin värinen. 10 kalja. Maku on taas niinku hyvin hämmentävä. Mä en normista tällaista bissejä kyllä tilaa baarissa. Ihan niinku se on joku hedelmä vähän maistuis taustalla. Banaan. Kalja numero 11. Ei oo hyvä. Nousi yli 7%, niin ei maistu meikälle ainakaan. Opalla Buena Vista DDH IPA 7.2. Testiin. Vaikka en ymmärrä mitään IPOista, mä väittäisin, että tää on taas joku tällainen IPA-tyylinen tai joku tällainen heisi IPA, en tiedä. Ai H-Gardenin tapainen. Hei, muki tyhjäks. Käskystä. Hyvin koulutettu. Numero 13. Kalja numero 13. Nyt on sellainen väri bissellä, että en oo kyllä aikaisemmin maistanut. Jos juotettaisiin ja sanottaisiin, että tässä on alkoholi, niin sanoisin 1000 kertaa enemmän, että tää on viiniä kuin bisseä. Mutta aika jees. Muki tyhjäks. Käskystä. Viimeinen olut, numero 14. Viimeinen olut, 7%. Lähdetään testaamaan.
tosi hämmentävää taas, jos joku sanois mulle, että on bissejä, en uskois. Tosi hyvän makunen. Pakko sanoa, että kokonaisuuteen tää 14 bissen maistelukierros niin on mun mielestä paljon parempi kuin vaikka muutama iso bissejä juotana. Tässä on niin monenlaisia erilaisia maistettu, että suosittelen kaikille tällaista. Nyt ollaan taas täällä Lidossa, meikäläisen suosikin ravintolasta Riikassa, eli nyt tuli otettu kanaa, perunamuusia ja omenamehua, 5,90 hintaa, eli ei todellakaan paha, toki salaatit puuttuu, mutta on treheisiä, ei se mua haittaa. Jatketaan. Halutaan lähteä ratikka-ajelulle ja näytti siltä, että on pelkästään portaat, mutta Joni kävi hakemassa tuollaisen porran sissin tuolta alhaalta mutkan takaa, eli näyttää siltä, että päästään ratikkaan joku. Haluttiin tuohon toiselle puolelle. Siitä lähtee ratikka ja lähtee pienelle öiselle ratikkaan ajelulle. Näyttää aluksi siltä, että tässä on pelkät portaat, mutta siis Joni kävi kurkkaan tuon kulman takana. Tehän toi mukanaan tällaisen porras hissin mulle. Eli lähdetään sitten porras hissiin testaamaan ja katsotaan päästäänkö toiselle puolelle. Painat vaan alaspäin koko ajan. Tämä on tällaista ei mitään. Älä meistä ylinopeut. Näin täällä Riikassa. Tää on kyllä mun mielestä hyvä. Tää on ihan loistava. Paljon parempi kuin et ois pelkät portaat, sanotaanko näin. No niin varovasti. Maaliviiva häämöttää. Mä oon positiivisesti yllättynyt, että nämä molemmat toimia pääs perille asti. Eikä oo kynnystä. Nyt ollaan sitten raitiovaunu tai juna tai millä liian ajelulla keskellä yötä täällä Riikassa. Näkee vähän maisemia. Siltaa ylittää parhaillaan. Tää raitsikan ajelu on ihan kiva tää Riikassa, mutta kummalta ei ole mitään havaintoa, että minne asti tää menee. Ja pääseekö siellä sitten saman tien takaisin. Eli saattaa olla, että menee useampi tuntikin täällä raitsikassa, jos huonosti käy. Taisi tulla todettu äsken, että noin tunnin kotimatka täällä ratikalla. Tuli ainakin nähtyä vähän öistä Riikaa. Tuossa suoritettiin just ratikan vaihto siellä. Ratikan ohjastaja ilmeisesti ohjasi meidän toiseen ratikkaan, joka lähtee vähän nopeammin takaisin. Katsotaan mitä tästä seuraa. Tässä ratikkakyydin aikanaan hyvä katsoa samalla koripallon EM-kisoja Yle Areenasta, koska Latviassa toimii vielä samalla hinnalla netti kuin Suomessa. Nyt on saavuttu vielä hotellille. Tuli tosiaan käyty aika paljon tuon raitiovaunuun kiertelemässä. Ja sitten vielä kelattiin ja käveltiin tuosta keskustasta muutama kilsa tänne hotellille takaisin. Tuossa pohittiin yhdessä, että varmaan parikymmentä kilsaa on yhteensä tullut tänään käveltyä. Nyt sitten unta palloa ja aamulla aikaisin 7 tulee hakea kyytimeet tästä ja lähdetään tuonne lentokenttään kohti ja siitä sitten Varsovaan.